päävalmentajat ja maalivahdit paikalla. VPS:n Olli Huttunen ja Henri Silanpää ja Walter Viitala ja Seppi Kutsi sitten kotijoukkueen puolelta. Aloitetaan vaikka vierasjoukkueen päävalmentajasta. Olli, kommentit tästä pelistä. No oli ihan se vaikea. Pelillisesti erittäin hermostunut, mutta ei saatu pidettyä hyökkäyksiä ollenkaan, ettei saatu pidettyä palloa. Niin kuin näki kaikista pikkuista, että ei hermostunut. Mutta siitä huolimatta johdettiin 2-0 ja silleen tilanne hyvä, mutta pelillisesti ei lähelläkään sitä niin joukkoa pysty. Oikeastaan vasta 2-1 tilanteen jälkeen saatiin tähän pidettyä palloa, kun Tyrkki tuli siihen alueelle, keskialueelle ja saatiin pidettyä palloa, saatiin pitempiä hyökkäyksiä, saatiin läpiajoja. Ja olisi voitu ratkaista tämä peli lopullisesti, mutta tehtiin vaikeaksi. Mutta yllättävän, en tiedä, painaako takareivossa tilanne, mutta pelillisesti yllättävän huonoja ratkaisuja, huonoja kosketuksia, huonoja syöttöjä ja hermostumatta. Mutta niin kuin sanoin, niin saatiin kuitenkin hyvät 2 maalia ja olisi voitu tehdä 2, 3, 4 maalia lisää niistä läpiajoista, mutta tänään ei maalit maistu, niin kuin sanoin, tehtiin itselleen vaikeaksi tämä peli. Ja onko piti tämän peli. Mutta tietenkin tässä tilanteessa 3 pisteeseen niin pitää olla tyytyväinen. Kiitoksia. Seppi, otetaan sun kommentit tähän väliin. No, erittäin pettynyt tyydysty tuloksesta. Eniten pettynyt ja harmittaa se eka puolen ehkä. Sovitti miten pelata ja käytti läpi kaikki asiat. Sitten kun kentällä mentiin, niin se oli vähän päinvastoin, mitä sovittiin. Tietysti toinen jakso. Puhutti puoleen ajalla, että jos hävitään niin kuin kunnolla, ei nyt tuommoista kuin peli. Hävitti oli siinä penkillä, kyllä täytyy sanoa. Tietysti varmasti vähän painan takaa roivaa. Jos Okalo on vähän niin ollut huono tuloksi, niin meilläkin on ollut. Ja tietysti viime viikon tulos, niin kaikki puhuu sitä ja Janne Jakos noilla ostaa hävityisen peli. Mielestäni oli erittäin hyvä peli, niin 45 minuuttia. Ja tietysti se tasoitusmaali tuli ihan, olisiko 10-20 sekuntia ennen loppua, että yhtäkkiä puhutaan puolimenettiin. Kyllä mun täytyy sanoa, että joku tästä pitää pikkuhiljaa antaa niin vähän krediittiä tähän mun joukkoon, joka on kuitenkin aika nuori joukko. Ja nämä asiat, mitä on tapahtunut kentän ulkopuolelle ja tietysti varmasti vaikuttaa kentällä. Että siellä on alkukaudessa varsinkin ollut erittäin vaikea vaatia pelaajat liikaa, koska mä tiesin, mitä tapahtui kentän ulkopuolelle ja kaikki, että nuori porukka ja kaikki. Mutta niin kauan kuin meillä on kaikki omissa käsissä, niin emme enempää voi pyytää noita nuoria pojia. Kiitoksia. Kuunnellaan maalivahtien kommentit. Walter, siellä oli läpiajoja, oli aika paljon ja muutenkin hommia. Millainen peli noin muuten oli? No joo, toi se kävikin se peli aika hyvin läpi tossa. En ole varmaan urani aikana sanonut paljon tilanteet. Ja onneksi on jotain sinne eteen lähes aina, että oma peli tietenkin tyytyväinen, mutta jos se ei auta meille 3 pistettä, niin tietenkin tosi pettyneet ollaan. Eniten mua harmittaa se, että meillä on pari puolustuksellista niin kuin tärkeät pelaaja pois ja sitten sinne tulee uusia kundeja ja muutenkin on nuoreja kundeja, jotka on ollut nälkää eteenpäin, niin ne ei tarpeeksi duunia se eteen, ne pääsis pois täältä joku päivä. Pitää vähän antaa sinnekin potkuun perseelle, että niin kuin Sheffi sanoi, kaikki vaikuttaa kaikkeen. Itselle on ollut veska coachi viimeiseen 3-4 kuukauteen. No sellaista se on, pitää vaan sopeutua ja näin, mutta mulla on tosi kova usko vielä, että me ei todellakaan tulla tippua tässä sarjassa. Mä en ole ikin tiputtanut joukkoa, että mä en aio tiputtaa tänäkään kautena, että me luotiin hyviä paikkoja ekalla puolella, niin kun tämä puolittaisiin meistä on isku olisi naulannut, niin olisi peli helpottunut. Ja vastustajat ei olisi saanut noin paljon hyviä tontteja. Erityismaininta, en tiedä sukunimeä,
kerran nähnyt treeneissä, Eero toppari tuli niinku todella vakuuttavasti sisään. Se oli äijä siellä kentällä. Sanotaan, että en ihmettele, jos olisi avauksissa ensi pelissä, tai ensi pelissä, että pelasi helvetin hyvin. Otetaan vielä Henri sulta VPS-tolppien välistä, millainen peli oli siellä? Joo, ei tässä ole hirveästi, koska aika hyvin pankki tyhjennetty, mutta tuota, niin aloitettiin, saatiin ihan hyvin. Hyvä alku, tähän on tämmöinen maali siihen, tärkeä maali Stevenille ja sitten toinen maali myös, että saatiin tuo Cornelius Stewart tekemään maaleja, nämä pelaajat on hankittu tekemään maaleja ja ne olisi tietenkin voinut tämän pelin ratkaissakin. Sittenkin Valtteri piti joukkuetta pystyssä ja olisi tietenkin helpottanut meidän. Kumminkin tuolta alhaalta näkee meidän puolustuksen reagoinnit siihen, kun hyökkäät ei tehnyt noista paikoista maaleja. Itse ollaan vähän aikamoissa paineessa koko ajan ja tuo tuli tuo hommion tasoitus aika hyvässä tai niin aikaisessa vaiheessa, että se on kumminkin puoli tuntia peliä jäljellä. Et 2-0 jalkapallossa ei ole mitään, että saat yhden maalin ja niin se on ihan uusi peli. Ja toinen on vähän henkisestikin myös, tietenkin meidänkin tuo tilanne, että mekään ei hirveästi vaan voit olla juhlissa. Niin totta kai se vaikuttaa, että menetäänkö mekin pisteet siihen. Mutta hyvä taistelu ja 33 pelin jälkeen kukaan ei muista, miten me nämä 3 pistettä täältä haettiin. Et siinä mielessä, mutta tuota, nyt kyllä meilläkin on paljon töitä tehtävän tuon oman pelin suhteen. Mutta tuota, niin siinä mielessä hyvä, että tärkeät pisteet, että meillä on kumminkin. En tiedä miten muut pelit on mennyt, mutta täällä on aika isoja pelejä tulossa. Et kummin kyllä me tähdätään sinne ylöspäin. Että tuota, kaikki joukkueet, jotka on siellä ympärillä, niin kohdataan nyt tulevissa peleissä. Et siinä mielessä meillä on paljon pelattavaa. Et kun halutaan mennä seuraavana eteenpäin, niin kyllä pitää joka vuosi alkaa nukuttaa siellä 6 joukossa. Oli kausi kuin kausi. Sitten voi joskus onnistua vähän paremmin. Kiitos toimittajat, olkaa hyvä. Kuinka tärkeä tämä voitto oli itseluottamuksella? No ehkä se ensimmäisen puolen peli kuvaa sitä, että itseluottamus ei ole kovin korkealla ollut. Että joukkuehenki on ollut hyvä koko ajan sanonut sitä, vaikka voittoja tullut. Mutta se, missä se näkyy itseluottamuksessa. Ja ensimmäisellä puolella se näkyy niin kuin selkeästi siinä meidän pelissä, että itseluottamus ei ole korkealla. Ja toivottavasti sen alkoi se vähän sitten tähän ja itseluottamusta. Meillä on silleen hyvä tilanne nyt pitkästä aikaa alkaa nämä pari viime peliä, että meillä on nyt alkaa olla penkilläkin voimaa, mitä meillä meni elokuun loppuun asti, että aika vähissä miehet on ollut. Siinä mielessä niin vaikea ja raskas kausi, mutta että nyt alkaa olla vaihtoehtoja myöskin penkiltä tuoda voimaa ja saada muutoksia aikaa. Ja se on hyvä niin loppuvalta ajattelen. Kyllä mä uskon, että se itse luottaa, että nyt tässä vedetään vähän henkeä ja seuraava kotipeli on Jaro vastaan siinä. Siinä on varmaan asenteesta tulemaan puhutetta, että lähdetään sitten kohti loppukautta. Hyvällä itseluottamuksella. Ja kuinka tärkeä oli, että Steven sai? No, varmaan se oli Steven tärkeä, mutta tuota, en mä tiedä, miten paljon tuo toinen puoli oli taas sitten lukkoon sitä miestä, että olihan siinä paikkoja niin maaleihin sitten enemmän. Mutta sanotaan, että Steveni nyt, kun nyt on puhuttu, että miksi Steveni ei pelaa koko aikaa, niin Stevenihän on tuossa muutaman pelin vähän kärsinyt edelleenkin käsivammasta, eli Stevenin varoo sitä kättä. Tänään oli ehkä ensimmäinen peli, ettei selkeästi huomannut, että hän varoo sitä kättä. Kun hän on tähän asti vetänyt sen aina vartalo kiinni ja ei mene kaikkiin tilanteisiin ja todella niin kuin varoo sitä kättä. Niin nyt oli oikeastaan ensimmäinen peli, kun huomasi, että hän alkaa pikkuhiljaa päästä siitä. Että se vamma lähtee sieltä alitajunnasta pois ja se on ihan hyvä niin loppukautta ajattelua. Nyt näkyy vähän sitä terävyyttä, että Steveni pääsee ohi. Pääsee paikoille, niin eiköhän sieltä myöskin loppukaista tunnistumaan. Onko muita kysymyksiä? Paljon joo. Se kieltä tietysti tuohon, että onko se ero Haapala ensi pelissä aloissa. Nyt sä sait sen sukunimen. Mikä se on? Haapala. Haapala. Haapala, joo. On mitä varmaan katsoa. Tietysti jos ajatellaan meidän kautta, tämä on ollut yksi syy, missä me ollaan sarjataulukossa nyt tällä hetkellä, koska ei tällä kertaa pystyy tällä kaudella niin kuin kertaakaan pysty, kaksi kertaa peräkään pelaa samaa jengiä, varsinkin puolustuspäässä joka pelissä miehistö on vaihtunut ja se tuo ongelmia. Tietysti Eero on nähnyt pari peliä käynyt katsoa ja pari kertaa ollut meidän kanssa treenimässä. Ne näytöt ovat aika vahvoja, mistä
samassa pelissä sinne Palohon kanssa. Laske kaikki tähän mennessä. Mä varmaan pysy laskussa mukana monta pelaajaa, me ollaan käytetty tänä vuonna. Ja kuitenkin nuori poikki. Ja mä oon sanonut, että mä oon mieluummin nippelu taas 10 minuuttia siinä ja 15 täällä, että saa sitä kokemusta. Ja ajetaan nyt loppuun jo heti ensimmäisen kerran, mutta tilanne on meillä mitä on. Ja tämä tauko varmaan tulee ihan hyvä paikka, että saadaan nyt meistä. Meillä on kuitenkin Pablo varmaan 30-40% pelikunnassa. Kävelevä siihen kentällä, mutta se on kuitenkin niin tärkeä meille. Ja saadaan paljon hyökkäyksiä sitä kautta käynnistymään. Anna Pablo kunto, niin nousko meillä tulee hyvä loppukausi. Mutta onko se Eero aloittu sen pelissä, niin mä en voi nyt vastata sitä. Onko muita kysymyksiä vielä? No, mulla olisi siihen Pille kanssa tuosta, että Valtteri vähän viittasi siihen, että joku ehkä puolustuspäässä olevista pelaajista ei tekisi tarpeeksi duunia tavallaan ansaitakseen paikkansa, niin mitä sä kommentoit? Ihan suoraan noin sanon, mutta vähän viittasi. Sinne päin. No kyllä mä sanon niille puolelle tuossa pelin jälkeen, että mun mielestä jos ajattelet, että sä oot jalkapallolla kanssa, sä tuut treenissä, pitää hauskaa ja teet hauskaa sun kaveriten kanssa ja luulet, että sä oot niinku veikkausliigan pelaaja ja sulla tarvii hirveästi tehdä töitä, niin olet se varmaan väärässä joukkueessa. Mutta yksi asia, mitä mä sanon niille, että jos joku joutuu lähteä tästä, niin ei ainakaan. Ainakin mulle semmoinen fiilis, tai ei jää huono fiilis siitä, että ei antanut pelimahdollisuuden ja peliaikaa. Että mun mielestä mä annan aika monille peliaikaa, ja jos ne ei halua sitä ottaa ja käyttää sen hyväksi, niin mun mielestä se on mun vika. Ehkä mä vähän liian välillä vaatii, ehkä tulee itsellesi, kun itse on semmoinen, että taidosta ei ole ikinä ollut parhaampi, mutta halu ja tahto on ollut kovaa ja varmasti tulee sitä kautta vähän. Mä oon vähän kriittinen välillä, mutta kun mä katson tosi pelejä, niin jos joku John Terry painaa 36-35-36-vuotias, tappelee joka pelistä ja laittaa päähän joka puolen, niin mun mielestä nuoret pelaajat pitää oppia ja katsoa nähdä niitäkin vähän. Koska ei pelkä pitää hauskaa ja olla täällä, että rintapystyssä on vetoslinjan pelaaja, mun mielestä se on väärä asenne ja sillä asenne, että on pitkälle päässä. Tämä riittää tällä kertaa. Kiitoksia.